Sitä pitää sillä, että... No niin, ihan se. Mitä? Eikö minä, että eläpä kättä siihen eteen. Että sillä, että se mahdollisimman paljon näkyy se käärme. Mahdollisimman iso osa näkyy sitä käärmästä ja tulee hyvän näköistä videosta. No kun sinä aloittat lässyttää. No niinpä. Mä en ole karata niitä käsistä. Hyvä, kun saa äitiä syyttää kaikista. No. Ei sen mene Olisi orpo vähän se, orpo vähän, orpo vähän. No etkö sä läpys, etkö sä läpys. Eläpä kisko minun hiuksia, enää kisko minun hiuksia. Syöt tästä yhden tomaatin, kun sulla ei näytä tulevaa syötyä. Sulla on kovin halpa kuski.